Terve, mä oon Rintamäen Johanna. Palasin tuossa vuodenvaihteessa vastaamaan Inton tapahtumista, eli tuotan itsenäisesti osan tapahtumista ja sitten autan mun ihania kollegoja järjestämään tapahtumia. Ja sen lisäksi mä teen tunteja SEAMKin hallinnoimaan Vivio-nimiseen hankkeeseen, jossa edistetään sitten virtuaalisuutta tai XR-teknologioita tapahtumateollisuuden tapahtumien avulla yrityksiä autan kehittymään ja kehittämään sekä tietysti inspiroitumaan uudesta. Ja tietysti ne on myös hyviä verkostoitumisen paikkoja, kun saadaan taas live-tapahtumiakin järjestää. Ja sitten taas tuossa videohankkeessa niin autetaan löytämään tapahtumia niin tästä XR-teknologioista lisäarvoa. Mä oon erityisen hyvä löytämään luovia ratkaisuja haasteisiin tai ongelmiin. Ja on myöskin nopea tekemään päätöksiä. Mä innostun innovaatioista, eli kaikesta uudenlaista ideoista ja ajatuksista ja bisneksistä. Ja sen lisäksi mun mielestä tässä ajassa ei ole enää muuta vaihtoehtoa kuin vastuullinen toimiminen. Intoilen myös siitä ja se onkin yksi kärkiteemoista tänä vuonna myös tapahtumapuolella. Tämän digitaalisuuden ja osaavan työvoiman saatavuuden lisäksi.